No niin, terve. Joo, tässä tuolla vasemman puolen niskassa toi hermopinni, ja se vaikuttaa tuohon tosiaan vasemman käden puristusvoimaan, ja niitä pitää nyt palautella tässä. Ja kesällä olisi sitten tarkoitus osallistua kilpailuun, missä on auton kantoa ja auton kaatoa ja muuta vastaavaa, ja nyt pitäisi sitten saada se merimieskävely, niin, tai merimies ylipäätään se merimiesteline pitäisi sinne saada 450 kilon paikkeelle se kanto jonkun matkaa edes. Että kisassa on se 375, että sitä autoa saa sitten johonkin liikkeellekin. Että sitä pitää nostaa, että mulla on tuossa ollut 390 ennen maksimi siinä, että mä oon saanut liikkeeseen telineen edes, niin siihen pitäisi nyt lyödä sitten vielä 60 kiloa ja saada se johonkin. Että siinä on tavoitetta, ja sitten se tosiaan, että selkä pysyy kunnossa, ja ilmeisesti vähän joutuu puristamaankin kahvasta, että saa sen auton kyljelle, että saisi jotain aikaiseksi, että kumminkin vähän kovempi tasoinen kisa, että siinä on tämä Ilkka Nummiston käyttämiä, kisoissa käyttämiä autoja ja sitten näitä lajeja, niin se olisi tavoitteena kesäksi treenailla tässä, että semmoista. Sitten on näitä omia voimamiespaikkojen suunnittelua ja hankkimista, ja mitä mä rupean nyt touhuttaa sitten seuraavaksi. Mutta ei, näkyllä. Katsellaan sitten kesällä viimeistään kisossa, niin lisää.